Kuka kuuntelee köyhää? Toimintamalli ajatus on siinä, että köyhät ja päättäjät kohtaavat toisensa. Niin, mä olen Tarja Lahtinen Hipposkylästä Tampereelta. Ja mulla on nyt tämmöinen tarina, että mä jäin yksinhuoltajaksi 90-luvun alussa, kun lapseni isä kuoli onnettomuudessa. Ja lapseni oli silloin 3 kuukauden ikäinen. Surusta toipuminen vei paljon voimia jo silloin. Ja rahahuolet ja selviytyminen yksinhuoltajana aiheuttivat stressiä ja ahdistusta niin kuin tänäkin päivänä yhä edelleen. No mun köyhyyskokemus on ajalta, kun mä jouduin tämmöisen työuupumuksen jälkeen sairaslomalle, että olin ollut yli 10 vuotta palkkatöissä ja sitten meni työkyky. Et mä olen vaan yksinkertaisesti joskus sössinyt raha-asioita sen verran, että joutuisi ulosottoon ja sitä määrä sitten meni ja lopputuloksena vielä sitten työttömäksi. Niin sitten oli muutama kuukausi, ettei tullut senttiä mistään rahaa. Paitsi tietysti on jonkunnäköinen irtisanomispalkka siinä lopussa, mutta nekin meni hyvin nopeasti, kun oli kaiken maailman velkoja maksettavana. Mun köyhyys on sitä, että kun työmarkkinatuki tulee ja mä yritän maksaa siitä niin kuin mahdollisesti tietyt laskut ja sitten ja bumerangit pois. Aina saa bumerangia, että se on niin kuin sellainen asia, että aina täällä joku auttaa 10 tai 2. Ja työttömyys pitkittyi ja oli vaan lähinnä semmoisissa työtoiminnoissa ja työkokeilussa, niin silloin tietysti köyhyys syveni ja tunsin olevani silloin köyhä. Silloin kun mun tyttö oli pieni ja hän oli joku 2-3 vanha, niin kajautti aina tuolla kaupassa, että äiti, onko piinaviikko? Niin se on niin kuin siitä lähtöisin, koska silloin jos oli piinaviikko, niin tyttö tiesi, että mitään niin kuin ylimääräistä hyvää ei tule. Mä oon itse joutunut kokemaan köyhyyttä oikeastaan koko aikuisiän johtuen siitä, että selkäni on aika romuna, se on 6 kertaa leikattu ja työt ja kaikki lähti alta. Kaikkien näiden tuki ja näiden hakemusten kanssa kestänyt tosi kauan ja sitten tuli vielä päihderiippuvuus. Tuo köyhyys on oikeastaan jokapäiväinen tuttavuus mulle. Se oli kyllä vähän semmoinen nöyryyttävä kokemus alkujaan, mutta nyt kun mä oon yli 10 vuotta elänyt köyhyysrajan alapuolella, niin on ollut rankkojakin aikoja, että on joutunut paljon miettimään omaa elämää, että miten elää ja mitä voi tehdä ja mitä pitää karsia omasta. Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa tähän Keski-Suomen ensimmäiseen Kuka kuuntelee köyhää -keskusteluun, eli 3K-talkiin, niin kuin me näitä tilaisuuksia kutsutaan. Tänään meillä on aiheena kurjana köyhänä kansaneläkkeellä. Tähänkö minä tähtäsin, eli vanhuuseläkkeellä olevien vielä toimintakykyisten köyhien tilanteesta keskustellaan. Saman tien toivotan tervetulleeksi meidän kokemusasiantuntijat Elisa, Harri, Anja ja Katri. Saatte sanoa tärkeää asiaa. Tietysti pitäisi ajatella, että mitä köyhyys on, miten me määritellään, että olen köyhä. Mutta nyt me kuullaan eläkkeellä olevien köyhyystarinoita ja ihan todellisuutta. Ensimmäinen kysymys oli, että miten sinusta tuli köyhä? Millaiset asiat vaikutti siihen, että olet siinä? No minun kohdalla varmaankin on kysymys ollut siitä, että minulla on ollut hyvin risainen työhistoria, koska olen sairastunut jo tulestauteihin jo alle 30-vuotiaana. Ja sitten kaikki nämä elämäntilanteet, avioerot, kaikki tämmöiset muut, niin keikautti sitten, kun tein yksityisyrittäjänä, tilausompelijana töitä, niin
menetin siinä rytäkässä sitten kaikki asiakkaani välillä ja oli monta vuotta sitten tein kotona ihmisille vaatteita, niin minulla ei ole asuntoakaan yhtenä vuonna. Mies sairastui syöpään ja mulle tuli sydänleikkaus. Ensin syöpä ja sitten sydänleikkaus. Ja rahat ei tahtonut riittää mihinkään. Kaikesta joutui tinkimään. No, järjestelyissä on ainakin haastavaa se, että miten löytää köyhä, joka tulee omalla nimellä ja kasvoillaan kertomaan oman tarinansa. Että kyllä se jonkunnäköinen valmistelu niin kuin on hyvä. Ja sitten se, että yrittää sitten vaikka puoliväkisin kavereiden ja kaikkien kanssa niin kuin puhua siitä aiheesta, että kun on itse äänessä ja puhuu siitä, niin siitä jää joku semmoinen valmius sitten niin oikeassa tilanteessa, niin se selkiinnyttää niin kuin omaa ajatuksen juoksua sitten. Mutta sitten pikkuhiljaa siihen turtu ja sitten alkoi pikkuhiljaa nauttimaan siitä. Itsekin unohtaa ja sitten jos ajattelee, että joutuisi päättäjänä päättäjäpaneeliin jonkin tiukkaan kysymykseen köyhyydestä, niin sulla on oikeasti miljoona mahdollisuutta mokata. Liian usein me varmaan päättäjät ja me työntekijät luulemme tietävämme, mutta välttämättä emme tiedäkään. Ei, koska on niin helppo alkaa puhumaan siis tyyliin, että meillä hallitusohjelmassa on otettu tämä asia ja suhtaudumme tähän vakavasti ja meillä on tässä toimenpiteitä menossa. Ja puhua niin kuin puhetta, joka ei oikeasti kerro kellekään mitään. Et on se vaativa laji myös toisaalta. Vuoropuhelu, aito vuoropuhelu päättäjien ja köyhyyttä kokeneiden kesken. Se, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että nähtäisiin ihminen ihmisenä, ei se mikä hänen statuksessa on. Ne päättäjät ne on varmasti empaattisia, hienoja ihmisiä kukin, mutta ne aidosti ei tiedä, mitä se köyhä elämä on. Sitten kun saataisiin sellainen sujuva keskusteluyhteys. Vihdoinkin sitten on se yksi porukka, missä puhutaan niistä asioista. Puhutaan niistä oikeista asioista, oikeista kysymyksistä ja ollaan kiinnostuneita jotenkin tekemään ja vaikuttamaan sillä porukalla. No siis se oli tosi hyvä se, että pienissä ryhmissä sai puhua ja purkaa mieltään. Noin 4 päivänä viikossa hoidin äitiäni kotona, koska ajattelin, että se kannustaa äidin toipumiseen. Ja sitten, koska koulu ei hyväksynyt niitä monia poissaoloja, ja sitten kävi näin, että työvoimaviranomaiset langettivat karenssin, koska lopetin sen koulun, että olin jäämässä asunnottomaksi. Sosiaalityöntekijät eivät ohjanneet minua asuntolaan, koska ne olivat tarkoitettu ensisijaisesti päihdeongelmaisille. No, asuin autossa talvella. Tammikuussa oli kiva muuttaa autoon. Ja rahat menivät tietysti auton lämmittämiseen ja varusteisiin ja hengissä pysymiseen. Puolen vuoden asuttomuuden jälkeen niin oli diakoni työntekijä, tuttu diakoni, joka osui kohdalle ja järjesti minulle kaupungin asunnon. Ja ihan retorisena kysymyksenä, että koska päättäjät tekevät ylimääräisen miljardi-investoinnin ihmisiin, että pelastettaisiin 1-2 sukupolvea. Kiitos. Kiitos. Minä olen tästä komeasta joukosta Janne Sankelo, kansanedustaja Pohjanmaalta. Ja ensinnäkin lämmin kiitos Tarjalle tästä tärkeästä tarinasta. Sanoit tuossa lopuksi, että pitää investoida ihmiseen. Mä sanon sen lisäksi myös sen, että meillä Suomessa on ollut tärkeä pyrkimys siihen, että taustoistasi riippumatta sinulla tulee olla mahdollisuus elämässä menestymiseen. Ja täytyy sanoa, että mä en ole ihan varma, toteutuuko tämä niin kultainen ajatus tällä hetkellä. Ei todellakaan.
Kun pyydettiin niitä konkreettisia esityksiä, niin yksi selkeä esitys on tämmöinen hoivavapaan mahdollisuus. Tämmöisissä tilanteissa on sitten opiskelussa tai työssä, niin voi sitten panostaa vanhempiensa hoitamiseen esimerkiksi. Toinen asia, jonka tästä poimin, niin myös tämä sinun kertomuksesi, mutta niin kuin tässähän oli tässä tarinassa monta kohtaa, jossa yhteiskunnalla ja viranomaisilla olisi ollut mahdollisuus tulla tilanteeseen mukaan. Ja se ei kyllä valitettavasti toteutunut ihan oikealla tavalla. Minulla on muutamista tarinoista tullut kyllä semmoinen käsitys, että aika usein viranomaiset ikään kuin keskenään siellä miettivät näitä asioita ja se yksilöllinen toiminta jää puuttumaan. Kiitos. Kiitos. Olen Antero Laukkanen, kristillisdemokraatti ja eduskunnan köyhyysryhmän puheenjohtaja ja olin siellä myös koko viime kauden ja varapuheenjohtaja, nyt sitten puheenjohtajana. Tämä Tarjan kohtaaminen oli tosi silmiä avaava ja muistuttava monesta asiasta. Itselläni on köyhyystausta. Olen syntynyt perheeseen, jossa oli 3 vanhempaa siskoa ja olimme niin köyhiä, että silloin 50-luvulla niin jouduin heti lastenkotiin ja olin siellä ja sitten olin kokonut myös aikuisien köyhyyden ja 2015, kun tulin eduskuntaan, niin tuli suoraan työttömyyskortistosta. Joten mulla on sellainen mielikuva nyt, että me kansanedustajat ei kyllä hahmoteta köyhyyden arkea. Niin se vaan on. Sitten tämä sosiaalinen luototus, jota Tarjan tilanteessa olisi voinut tosi hyvin käyttää, se on liian vähän käytössä. Siitä on nyt ihan tutkimusta, että todella moni pääsee sen avulla kuiville. Kunta takaa ne lainat, tehdään semmoinen suunnitelma, joka sopii tuloihin, oli ne kuinka pienet tahansa. Ja sitten ei niin kuin ajaudu sinne luottotiedottomien joukkoon. Se olisi tosi tärkeää. Sitten velkaneuvonnan roolia pitäisi kyllä korostaa, että senkin hakeminen, nyt kun se siirrettiin tuonne oikeusaputoimistoon, niin se on ollut hankalaa. Moni kunta on lopettanut sen kokonaan ja siihen pitäisi nyt käytännössä tarttua. Sosiaaliturvan uudistus täällä mainittiin. Se pitäisi kiireellisenä tehdä, josta tämä perusturvan taso nousee selkeästi, jossa se on niin korkea, että ihmiset pääsee tästä luukkukierteestä ulos. 95 vuodesta lähtien eriarvoisuus on lisääntynyt Suomessa. Meidän perusturva on 300–400 euroa kuukaudessa jäljessä. Ja siitä pitäisi tehdä ohjelma, ihan niin kuin pitkäaikainen monen vuoden ohjelma, että se kurotaan kiinni, että ihmisten ihmisarvo palaa takaisin ja ne voi selvitä sitten arkielämässä. Oikea taso perusturvan olisi siellä 1200–1300 luokkaa ja nyt se on monella tuommoista 800 euroa ja allekin. Kiitos. Mä oon tosiaan Juho Orjala Vasemmistoliitosta, sosiaali- ja terveysministeri Aino-Kaisa Pekosen erityisavustaja. Ja kiitos Tarja sulle tosi paljon tästä hyvästä tarinasta. Tässä oli todella monta niin kuin sellaista kohtaa, missä meidän sosiaaliturvajärjestelmä ja palvelujärjestelmä on epäonnistunut. Ja kun me aletaan tekemään sosiaaliturvan kokonaisuudistusta nyt vuodenvaihteessa, niin tällaisia kuulemisia ehdottomasti tarvitaan lisää, mitä tullaan pitämään. Yes, kiitos. Siinä tuli paljon näkemyksiä. Ja sitten meillä alkaisi seuraavaksi yleisökeskustelu. Ja täällä on paljon nyt järjestön edustajia sekä myös työttömiä ja köyhyyttä kokeneita muitakin täällä yleisössä. Ja nyt keskusteltaisiin siitä, että mitä voitaisiin tehdä vielä paremmin sekä siltä, että miltä tämä köyhyys kuulostaa näiden tarinoiden kautta. Meillä on ollut nyt 5 rohkeaa köyhyyttä kokenutta, joka on kertonut oman elämän tarinansa sen takia, että näin ei kävisi enää kenellekään muulle.